Nyt alkaa Ex-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Ex-Criminals. Isäntinä Ali Niemelä ja Late Johansson. No niin, Ali. No mitäs tässä? Meillä on Turun Liepeeltä Marko, ei Marko Anttila, kun Teemu Anttila. Kyllä. Teemu Anttila. Kyllä. Marko Anttila, teko se on? Se on aina jääkiekko. Teemu Anttila, ja sanoit, että ei Turusta, mutta sieltä päin, eli mistä sitten? Liedon Tarvasjoki. No niin. Mikä Lieto on Ruotsissa? Lietos? En tiedä, onko se. Ei ole tullut tutuksi. No. Kato, kun Lahtikin on Lahtis. Kaikki nässä perä. Niin. Joo, sillähän se pärjätään. Nyt mulla on pakko sanoa, kun sä oot vissiin TPS:n kannattaja, niin tuossa keväällähän niin Tapparahan oli murskaava ylivoimainen finaalisarjassa 4-1 meni voitot, niin vaikka sanoit tuossa, kun juteltiin, että oli tiukkoja pelejä, mutta sehän nyt kuitenkin meni niin, että parempi voitti, niin onko sulla tähän mitään kommenttia? No, jos 4 voitosta pelataan, niin ei siinä oikeastaan voi puolustella mitenkään, että kyllä Tappara oli selkeästi parempi. Kiitos tästä julkisesta tunnustuksesta koko joukkueen puolesta, kun kato, aina kikkaillaan tällä, että tsäkää tuomarit ja sitä ja tätä, mutta kyllä tämä paras 7. sarja. Niin se on tosi sarja. Mutta Ali ei tykkää jääkiekosta. Mä en kauheasti enää raamatusta. Sitten meillä on lähetetty toinen puolustaja. Joo. Pyhä henki. Amen. Se on onneksi meillä kaikilla. Kenen pakkipari se on se toinen puolustaja? En tiedä, ainakin mun. Okei, sulla on siinä jo raamattu pöydällä. Ja mikä sun Teemun tarina? Lähetäänkö niin, vähän sieltä mustasta elämästä tänne valkeuteen? Niin. Niin, se on pitkä matka. Mennään sinne lapsuuteen. Minkä ikäinen sä oot? Minä vuonna sä oot syntynyt? 81. Silloin tuli teksti TV kuule Ylelle ja mä oon seurannut, mä vieläkin käytän. Eli 40 vuotta on ikää ja Joo. 25-vuotiaana tullut uskoon. No niin. Ja siitä on pitkä matka sitten tähän päivään. Minkälaista se elämä oli siellä maailmassa? Se alkoi rippikouluikäisenä, jos voisi näin sanoa, ja lähti sitten aika nopeasti menemään päihteiden kautta yhä enempi syvemmälle. Joudutko linnaan asti? Joo. Sitten uskoon tulon jälkeen täytyy lähteä vielä. Okei. Okay. Mä tulin noin 3 kuukautta ennen vankilatuomio uskoon Vammalassa. Ja ehkä se ei ihan kaikista paras kasvupaikka ole uskovalle toi vankila. Mutta toisaalta se vahvisti kyllä aivan tavattomasti silloin. Ja ainakin oli aikaa tutkia sanaa ja rukoilla, eikö niin? Kyllä. Tämä kokemus mulla ainakin oli. Kyllä. Joo. Eli päihteet ja show alkoi. Niin, se alkoi silloin hyvin nuorena, heikko itseluottamus ja väärä seura, väärät valinnat, niin se vei tosi nopeasti. Mites näitä kavereita, kenen kanssa tuli härrättyä, niin elääkö ne vielä ja ootko nähnyt heitä? No onhan siellä useita on kuollut. Että ihan jo silloin, kun mäkin olin siinä hommassa mukana 2000-luvulla, niin 8 ystävää, tämmöisiä samaa ikäluokkaa, niin kuoli erinäköisten tapahtumien seurauksena. Miten sä oot sä kirjasmiehiä? Mä oon teen rakennustöitä. Katsotaan, kun sä oot nyt edes vasaralla sormeen. Joo, kyllä, ihan oikein. Ootko lyönyt? Joo, oon. Arvasin, kun oli niin musta. Olin asentamassa laminaattia yhteen kämppään ja hiukka täytyi naputella sitä. Ja silloin tuli mieleen, että löytyisiköhän tähänkin joku ammattimies. Joo. Jäi merkki. Se on vähän niin kuin ne tummat miehet, kun ne pelasivat jääkiekkoa. Taas tuli tämä jääkiekko. Niin. Toinen meni maaliin ja toinen otti kiekkoa ja maailla ja lämmäsi ja polveen. Joo. Toinen, että mitäs siellä polveen ammui, että maaliinhan sinun pitää ammua. Kyllä. Mites tämä uskon prosessi, niin sehän ei ole aina niin itsestäänselvyys, niin kuin sanoit, niin moni on jo mennyt. Miksi juuri sinä? Niin tarkoitatko uskoon tuloa? Uskoon tuloa. Joo, no sepä on erikoinen homma. Että kun ajattelet, että mä sieltä 15-vuotiaasta aina sinne 24-25 ikävuoteen asti touhusin aika monen moista ja oikeastaan aina oli tarkoitus se, että pää täytyy saada sekaisin. Ja se aamu, kun mä oon uskoon tullut
lauantaina 2005 vuonna, elokuinen ilta, tai katsot aamu kun heräsin, niin ei mulla ollut silloin ajatus, että tänään mun elämä muuttuu. Joo. En mä ajatellut, että tänään mä lähden johonkin tilaisuuteen ja tänään elämä muuttuu, vaan mä lähdin etsiä niitä kavereita, missä ne oli, ja sieltähän niitä alkoi löytyä sitten Vammalan keskustasta. Ja sama meno jatkui sitten, kun siinä oli jo monet päivät ja viikotkin jatkunut, eli päihteitä vaan. Ja sitten eräs punkkariystävä kysyi multa, että haluatko sä Teemu lähteä käymään telttakokouksessa. Oho. Ja me oltiin käyty Vammalassa eri tilaisuuksissa hakemassa ruokaa uskovilta. Monet auttoi, eri järjestöt antoi ruokakassia ja tämmöistä. Ja me lähdettiin sitten polkupyörällä kohti sinne telttakokousta. Ja kaaduttiin useita kertoja siinä matkalla ja sitten saavuttiin sinne Marttilan koulun taakse, missä oli nämä tilaisuudet. Ja tämä mun kuljettaja sitten, sillä joka polkupyörää ajoi, niin hän nukahti siihen teltan suuaukolle ja aiheutti aika lailla hämminkiä siinä sitten uskovien edessä. Ja mutta mä menin sinne telttaan sisälle ja se teltta oli aivan täynnä ihmisiä. Monta kertaa on sen kertonut ja tämän jutuja. Ja teltta aivan täynnä ihmisiä, mulle tuotiin ihan oma tuoli siihen keskelle käytämään. Ja kuuntelin sitä, mitä saarnamies puhuu, ja tuntui, että hän puhuu niinku ihan täysin mun elämästä niitä asioita, ja ihan täysin niinku osuu ja uppoo. Ja hän tuli sitten kokouksen päätyttyä erään sisaren kanssa siinä kyseleen mun elämästä, ja kysyi myös semmoisen kysymyksen, että haluanko elämäni antaa Jeesukselle. Ja se oli niin kuin isku jostakin tosi kaukaa. Se osui syvälle. Mä en tiennyt hajuakaan, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Anna elämäsi Jeesukselle. Ei mitään niin kuin tietoja. Vastasi vaan, että kyllä. Ja nämä ihmiset rukoili mun puolesta. Pieni, lyhyt rukous. Ei siinä koskettu, ei tönitty, ei mitään. Hyvin lyhyt rukous. Ja mä murruin siinä sillä lailla, että en muista, koska olisin niin kuin niin paljon itkenyt. Ja samalla, samalla tiesin, että mä oon vapaa niistä päihteistä. Se oli niin konkreettinen muutos elämään, että se on niinku musta ja valkoinen. Se on niin selkeä raja. Monet kysyy aina multa, että miksei minulle niin käy. No minä en osaa selittää. Tämä on niinku mun uskoon tulo homma. Ja mä kävelin sieltä teltasta ulos. Niin siinä joku ystävä, niitä entisiä ystäviä kysyi sitten, että mitä sulle tehtiin siellä? Että sä hymyilet ihan samalla lailla kuin ne. Eli se näkyy myös kasvoista sitten jo siinä vaiheessa. Ja mä lähdin omalle kämpälle, ihmettelin, että mitä tässä on tapahtunut. Ajelin sitten polkupyörällä sinne omalle kämpälle ja ihmettelin, että mitä oikein on tapahtunut. Ja laitoin sitten vähän sitä rockimusiikkia taas soimaan, mitä siellä oli, hirveä määrä CD-levyjä. Ja ei tämä toimi kyllä ollenkaan. Ja pistin pois ja jotain muuta iskelemään. Ja ei tämäkään toimi. Ja sitten klassista löytyi. Se soi siinä vähän aikaa. Ja siitä alkanut pitkä tie. Miten ne muut? Mua kiinnostaa, kun menitte kaatuille polkupyörille sinne. Niin olitko se ainoa, joka... Sä et kohdata Jeesus. Joo, sinne ei lähtenyt niin kuin sitten muut. Ne häiriköisi ulkona. Ei, vaan siitä oli joku kilometri siihen. Okay. Ainoastaan tämä, kenenkä takaritsillä mä menin, niin pääsi sinne. On se ollut hieno asia. Joo, se oli iso muutos. Pääsin 4 päivää, yritin olla itsekseni siellä, taikka olinkin omalla kämpällä. Ja puhelin soi taukoamatta, taikka tulee viestejä. Tulee Teemu. Me tarjotaan. Joo, nyt se alkoi. Aivan käsittämätön homma, että on tullut jotakin pinkkiä sinne ja tuu tänne. Joo, just tämä vihollinen laittoi pöytää korreen. Joo, mutta jollakin lailla Jumala antoi siihen voiman. Ja mä menin sitten Vammalan helluntai-seurakuntaan sunnuntai-aamupäivän kokoukseen ja siellä oli sama porukka, mitä oli ollut siellä telttakokouksessa. Ja sain heidän kanssa sovittua niin, että lähdin heti seuraavana päivänä sitten Raisioon kankodille asuun, eli kristillinen alkoholisti ja narkomaani kotia. Nyt jo kirkkaudessa oleva Vähälassilan Mikko, niin hänen kanssa olin paljon silloin alussa yhteistyössä. Ja hän näki silloin, että Jumala oli ottanut nyt jonkun sieltä ylös ja antoi mahdollisuuden. Vammalan sossu lopetti maksamasta niitä maksusitoumuksia sinne, niin Mikko sanoi, että älä murehdi. Sä saat olla täällä niin kauan, kun haluat.
Ja mä olin siellä varmaan 1,5 vuotta sitten. Mistä päin sä kotoisin olet? Vammala. Just joo. Siellähän on legendaarinen Artur Kukkula asui siinä leikkitiellä. Joo, mäkin olen hänen tykönä käynyt joku sija kertoja. Mä oon käynyt Vammalan helluntaiselokunnassa, onko käynyt kaksi kertaa puhumassa? Joo. Kyllä. Saarelan Janne oli, nyt hän muutti tuonne Seinäjoelle. Joo. On kyllä hieno asia, että harvinaisen tämmöinen paavalimainen kääntyminen, että kertaheitolla niin. Jähti kaikki. Jäikö siinä joo. Kaikki päihteet sit siihen kertaan, kun sä olet? Joo, jäi. Mä olin tupakan lopettanut jo aikaisemmin Kankaanpään A-kodissa, kun olin pirin takia katkolla. Ja... Okay. Mutta että ei oireillut mitenkään jälkikäteen? Ei mitään vierotusoireita tullut. Mutta et ole sen jälkeen vetänytkään mitään? Ei. Mullahan kävi silleen, että mulla vähän pikkuhiljaa meni, että ei tullut kertapoikki, että vähän oireili vielä jonkun aikaa. Joo. Tuo on kyllä hieno, hyvä ääneen sanoa toi asia myös, että puhelimet alkoi soimaan. Ja se niin. On just niin, että ihminen antaa elämänsä Jeesukselle ja ennen ei saa mitään mistään, vaan velkaa velan päälle ja kaikki lähtee, niin sitten se saatana tarjoaa. Niin se näyttää pöydän. Valtakunnan loiston sulle, niin kuin Jeesukselle. Joo, otat vielä back. Niin. Joo, kerran vielä. Se oli se koetus tulee. Joo, se oli. Ja onneksi Jumala antoi siihen voiman ja viisauden myös siihen, että nyt pois sieltä Vammalasta. Joo. Mm. Ja aukesi se mahdollisuus muuttaa päihdekotiin, opiskeli päihdetyöntekijäksi siellä sitten useiten muiden kantyöntekijöiden kanssa. Mitä sä, teetkö sä nyt niitä hommia nyt sitten? En tee. Mä oon yrittäjä. Joo. Teen pihapuukaatoja, metsurin töitä. Laminaattia. Joo, laminaattia. Sitten tällä hetkellä opiskelen tuolla Paimion metsäoppilaitoksessa, kiipeilen puihin, eli kiipeilykaatoja. Niitä latvaa ensin ja? Joo, ensin karsitaan puuja. Sitten latvaa. Joo, siellä heiluu sitten lujaa, kun tuulenpuuska ottaa sen. Mä muistan, kun me Kanadassa kaadettiin niitä punapuita alinkaan, muistatko? Joo, mä uskon, että tähän mentiin taas. Ihan, mutta sä taidat paremmin tietää. Tämä on jännä homma, kun puhuu metsurin työstä, niin kaikki alkaa aina kertoa, kuin isoja puita on kaatanut. Niin, Kanadassa niitä punapuita. Joo. Niin, miten läpi ajetaan autolla? Ei, niin, semmoinenkin. Niin, kato, me... Mites se, kun taitonkaan, kato, kun se oli ollut 50-luvulla siellä Afrikassa niitä kumipuita kaatanut. Se on kun 2 viikkoa piti ottaa, että pääsi karsimaan ennen kuin se pomppi meni lakkas, kun sen kaatui. Kyllä, joo. Hurjia juttuja. Joo, sulla on Raamattu siinä. Joo. Voitaisiin ottaa auki. Kun sä tulit tänne, niin varmasti sulla on jotain kuulijoille, jotkut sananpaikkoja meillekin tänään. Onko kotimaisia moottorisahamerkkejä muuten, nämä extempore-kysymys? Kyllä, niin pääasiassa on ulkolaisia. Niin, joo. Enkä rupea niiden puolesta puhumaan, että sieltä niin. Löytyy kyllä hyviä, niin hyviä monenmoisia. Mm. Korinttolaiskirje. Tämä yksi niin kuin ajatus on, sanoma rististä on hullutusta niille, jotka joutuvat kadotukseen, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Onko se eka korinttilainen? Joo. Ensimmäinen kirje korinttolaisille. Eluku. 1:18. Ilmakas mä en sitä löytänyt, kun se oli heti siinä alussa. Onhan kirjoitettu, minä hävitän viisaitten viisauden ja teen tyhjäksi ymmärtäväisten ymmärryksen. Ihan siis tämä, että sanoma rististä on hullutusta, niin. Se oli mullekin todellinen hullutus ennen uskoon tuloa. Tiedätkö, miksi se on maailmalle hullutus? Mm. No, on monestakin syystä, mutta yksi niin kuin, joku Suomikin, kun on niin sanotusti kristitty maa, protestanttinen maa. Kun sitä on 2000, no täällä nyt vasta 1000 vuotta, mutta kuitenkin kun tämä on 2000 vuotta vanha juttu, niin on mennyt sillä lailla terää. Siis luterilaisella kirkolla on ollut 1000 vuotta maailman paras tuote, mutta ne on epäonnistunut täysin sen markkinoinnissa. Mm. Jos diilereillä tuolla kadulla olisi näin hyvää tavaraa, kun suhteessa meillä on tämä Jeesus-homma ja pyhähenki, niin ne tekisi miljoonia. Kyllä. Kyllä, eli tämä tuosta vielä sanoma rististä on hullutusta niille, niin muakin yritti auttaa työkkäri kaiken maailman eri virkamiehet ja koitti laittaa tämmöisiin kuntouttaviin työtoimintoihin. Ja eräs esimerkki on mielessä, mut laitettiin, no mä menin sinne puolivapaaehtoisesti, ettei joku tuki katkea, niin laitettiin hautausmaalle töihin kuntouttavaan työtoimintaan ja mun tehtävä oli ensimmäisenä päivänä vanhoista puuristeistä irrottaa metallisia kylttejä. Eli ne puuristit oli ollut aikansa siellä hautausmaalla ja nyt ne sitten otettiin kokonaan pois. Ja
metallit irti niistä, ne joku kuluneet nimilaatat. Niin ne oli vanhoja, mitä ei enää maksanut kukaan. Joo, niin mä otin niitä pois sieltä sen ekan päivän aikana ja sitten tuli se työjohtaja sieltä, että seuraavaksi Teemu, kun oot lähdössä, tai kun oot lähdössä, niin tuu hihkaseen, niin mennään tonne sakastiin. Mennään rukoilemaan sinne ja tuntui niin kamalalta. Mä ajattelin, että on, miten tästä nyt selvitään. Ja no, mä annoin sit periksi ja menin sinne hänen kanssa ja hän sai sitten rukoilla mun puolesta. Ja mulla oli ainut ajatus, että kun nyt pääsis pois jo. Ja hän sanoi sitten lähtiessä mulle, että ylihuomenna kun tulet, niin mennään tuonne Sammalion kirkkoon. Niin tutkitaan Raamattua siellä. Ja se tuntui minusta niin hullutukselta, että mua ei enää koskaan näkynyt siellä hautausmaalla. Niin. Enkä hakenut edes Kelalta niitä yhden päivän rahoja. Joo. Periaatteessa Kela on mulle velkaa yhden päivän. No niin. Jumala maksaa sulle. Joo, on maksanut jo. Moneen kertaan, joo. Mutta kumminkin Jumala nosti keskeltä sieltä pimeydestä aivan yhtäkkiä. Ja ei se on käsittämätön ihme. Mä menin sinne telttakokoukseen, pää oli sekaisin. Se oli lääkkeistä, se oli aineista, viinasta, monista niistä viikoista sekaisin. Ja kun mä tulin sieltä kokouksesta, niin mun pää oli selvä. Se on Jumalan ihme. Se on niin iso ihme, että... Tämä on tärkeä tuota kuulijoille nyt, että se tänä on... päivänä Jeesus tekee ihmeitä. Kyllä. Täydellisiä ihmeitä. Kyllä. Ali, se on ihme. Mutta arvaa, miten tämä meidän tuntema Vesa Mäkelä, Kylmäkosken eläkkeelle jäänyt vankilapappi, sanoi mulle, kyyteltiin. No. Että onhan se ihme aina, kun ihminen tulee uskoon. Mutta se ei periaatteessa ole... muuta kuin, mutta niin kuin, se on paluu siihen, mihin meidät alun perin on luotu paratiisiin. Jumalan yhteyteen. Niin, Jumalan yhteyteen meidät on luotu. Jumala, Jumala on luonut meidät omaksi kuvaksi ja ihmiseksi. Eihän se, kun jumalaton ihminen tulee ottaa Jeesuksen vastaan, tulee Jumalan luo, niin se on vaan paluu siihen, mihin meidät on luotu. Joo. Kyllä, syntiin lankemus erotti sitten. Niin. No, tiesit sä aikanaan, että sä pahuuden voima, tiesit sä, missä sä oot mukana? En oikeastaan. Eli sä olit ihan vaan ummikkona sähläsit? Joo, kyllä. Kun ne sitten vasta uskoontulon jälkeen hiffasit, että ei hyvää päivää, että joo, eli mä oon ollut toisen valtakunnan palveli. Joo, kyllä, vaikka mäkin oon rippikoulun käynyt, mutta eihän siellä niin kuin, niin. Ei sitä oikeastaan ole minkäänmoista. Minä kun sanoin, mulla oli raktorihommissa, olin tuolla Naaralla viimeiset vuodet, niin kun olin vankilassa. Mulla oli savolainen, kuopiolainen, kun nuori kundi siinä, henkirikosrikollinen, niin kyydissä vähän aikaisin raktorissa. Mä kysyin siltä, että miten sulla on noi taivasasiat? No, minut on lapsena kastettu ja minä rippikoulun käännän, niin eikö se ole siinä? Mä sitten kuulin, ei todellakaan ole, että sä oot menossa helvettiin, tiesitkö? Kyllä silläkin kaveri olisi hyvä, että se olisi mennyt tarakalla telkkakokoukseen. Niin. Kyllä. Teemu on sinne viety. Moni luulee, että kun on kastettu lapsena ja sitten on käynyt rippikoulu. No totta kai, jos ei kerrota. Niin. Mites, oliko sulla joku esirukoilija, että kuka on kantanut sua herra eteen, että sä sait olla tämmöinen? En ole varma. Ehkä jo edes mennyt mummoni. Oliko sen usko vai? No oli, oli kyllä. Se, et sen sukupolven mummat oli varmaan kaikki uskovia. Munkin kädet mummo. Ristissä ollut sun puolesta. Ja joo. Tuli ja kyllä mä muistan, hän joskus puhui sitä, että lähdetään johonkin kokoukseen. Ja, mutta ne mun kommentit oli silloin tosi tylyjä, että en minä halua Jeesustella. Et se oli tosi... Teemu ja Ali, kato sen sukupolven mummat, niin Teemunkin mummo ja munkin ja sunkin mummat, niin ne on ollut sitä jengiä, ketkä rukoili sitä, kun Kyösti Kalliokin rukoili. Kyllä, se on jäänyt päälle. Niin. Hyvä niin, saisi tänäkin päivänä sama määrä. Niin, ja tiedä miten, vaikka tulee semmoiset ajat. Miten sulla sitten, sä olit vankilassa uskossa alusta loppuun, niin menikö se hyvin se aika siellä? Joo, eli mähän lähdin sieltä päihdekodista, sieltä eräs hoitaja sitten ajoi mut, kun mä olin ajokorttinikin tietty menettänyt, niin hän ajoi mut Satakunnan avovankilaan Huittisiin. Eli sain siellä Huittisissa ja Köyliössä suorittaa tämän oman, olin sen vähän vajaa vuoden siellä. Törmäsitkö Harri Lampiseen? En silloin vielä. Oh. Oliko uskovia vartijoita? Ei, mutta sitten kun Köyliöön siirryin, ja mullahan ei ollut, mä en ollut niin kuin vielä ei ollut lomakausi alkanut, mutta näin, että, ja kuulin, että eräs ystävä menee kasteelle. Ja mä menin pyytään sitten, kukakohan se oli? No kuitenkin silloin vankilan johtaja, niin meni pyytää häneltä lomaa siihen. Mm. Ja hän oli heti, että totta kai sinä lähdet. Uskovainen no niin. Mies.
Näin, toinen jakso Teemu Anttilan kanssa. Joo. Late ja Ali tässä, moi. Moro. Ja Elvis lepää. Se ei elä, Elvis lepää, Elvis elää, mutta Elvis lepää. Okei. Tota, raamattua. Raamattua. Se on ihana Jumalan sana. Eikö? Joo, se on ihan totta. Se on lääke, se on elävä ja voimallinen, sit se on terävä, kaksiteräinen miekka, teräviin. Mutta siinä pitää olla tarkka, kun Jumalahan sanoo, kelle se puhuu, että kuka sinä olet, Jobin kirjassa, joo. Kuka sinä olet ottamaan minun sanasi suuhusi, ja se moittii, niin kuin, että uskohan ei ole joka miehen. Ei ole. Et monihan niin kuin, jonkun kansanedustajan tai poliitikon niin kirvotti lausumaan tämmöistä silloin, kun mä tulin uskoon, että Jeesus ratsasti aasilla, joo, ja nyt aasit ratsastaa Jeesuksella. Niin tämmöisiä juttuja. Ei saa semmoista pilkkaa. Niin. Okei. Okay. Joo, niin Raamatun mukaanhan meidän elämä jatkuu. Joo. Joko, niin, tämä on välivaihe. Niin, joko Jumalan kanssa tai sitten ilman Jumalaa. Mutta se, mikä näissä niin kuin monta kertaa täytyy minun mielestä korostaa, ihan sama tuolla vankilatilaisuuksissa, niin se, että se on mukava sanoa, kun siellä vartijatkin kuuntelee, että kaikki ovat syntiä tehneet. Joo. Ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Just. Kaikki, eli ei pelkästään, eihän Jumala lähettänyt poikansa ainoastaan väkivaltarikollisia tai narkomaaneja varten, vaan ihan jokaista. Kyllä. Ja tätä täytyy terottaa ihan tuolla monta kertaa, kun todistaa, niin kuulee sen, että hyvä se on sinulle. Niin. Taikka on jopa kuullut, että hyvä se on ollut, late on tullut uskoon. Niin. Silloin on hyvä päästä sanoa, että... Mä en tarve niin, joo. Juu. Mutta semmoinen siivosyntinen, kato, kun se on... Saatanan suurin kusetushan on se, että häntä ei ole. Mm. Saadaan ihmiset uskoon, että ei ole henkimaailmaa. Mm. Ei ole Jumalaa, eikä ole saatanaa, ei olla vastuussa millekään, ei käy mitenkään. Että tässä nyt vaan ollaan ja sitten mennään johonkin. Niin silloin ei tarvita mitään Jeesusta eikä parannusta, kun ei ole ketään, kenellä ollaan varsin. Mutta sitten kun ymmärretään, jos lähdetään siitä, että on Jumala ja saatana, sitten joutuu tekemään jo valintaa, että kumpaa kyllä haluaa palvella. Ja mullakin, kato, kyllä mä oon aina pikkupoista ymmärtänyt näitä asioita periaatteessa, mutta mulla kesti 3 päivää 42 vuotta tajuta, että Jumalalla on poika, joka pelastaa, ja sitä kautta aukeaa nämä asiat. Sä käyt vankiloissa pitää tilaisuuksia. Joo, eli niin, kuulun Auran helluntain seurakuntaan, paikallisseurakuntana, ja Harri Lampinen on siellä. Sinä jo just taidat joku, tunteekin. Joo. Ja niin Käyrän vankila on ehkä se ykköskohde. Sitten Saramäen vankila. Saramäessä on Auralla 3-4 vuoroa vuodessa. Joo, minkälaisena se koette vankila? Se on ihan se oma juttu. Että se on suunnaton ilo ja vapaus mennä niihin tilaisuuksiin. Meetkö vastaa vankia, jos tarvii apua? Joo, kyllä. Mutta ei ole ollut vielä semmoisia tilanteita. Mites sulla on hyvät välit vankilaan johtoon ja vankeihin? Ja... Joo. Ei ainakaan mitään ollut. Että. Pääsee sitten ihan kyllä vapaasti liikkumaan. Meitä on korona tietysti. Joo, koronahan sotki sitä tosi paljon Käyrässäkin. Ja huomasi sitten sen, kun koronarajoitukset poistuu, niin Käyrässäkin saattoi olla 12 kaveria siinä tilaisuudessa. Ja oikeastaan niissä ne parhaat hetket on aina sitten sen jälkeen, kun meidän tilaisuus on ohi. Niin. Ja se porukka saadaan hajalle. Ja ne välillä venyy sitten aika pitkäksi ne tilaisuudet. Suljetusvankilassa ei vissiin tämmöistä pääse oikein, niin kuin Saramäki, eikö se aika tiukkaa? Joo, eihän siellä saa mennä edes viereen istuun, eikä kirjaa jakaa käteen laulukirjaa. Ja yleisesti pitää vaan rukoilla, että... Joo. Se on vähän niin kuin tuolla... valtakirkossa, että pappi nostaa käden ja sanoo, että olkaa rauhallisella mielellä, teidän syntinne ovat anteeksi onnetus. Missään kohtaa ei tarvitse tehdä parannusta. Parannus pitää tehdä. Siinä oli pitkään semmoinen, että mä kävin Raision vapaaseurakunnan vuorolla, kun heillä oli vähän miehistövajetta, autoin heitä. Ja sitten se alkoi olla niinku, tulleen sillä tavalla, että haluaisi niinku itse ottaa sitä koko paketista sen vastuun. Että mä haluan itse hoitaa ne kokoukset. Ja kyllä Jumala sen avasi niin, että Auralle tulisit omat vuorot. Joo. Saramäkihän on yksi kovimmista paikoista. Se on niin kuin Riihimäen kanssa samaa turvaluokitusta. Joo, niinhän sitä sanotaan. Mulle ei ole siitä mitään muuta kokemusta kuin ne tilaisuudet. Että kyllä se aika monen oven läpi mennään. Joo, että sitten se on varmaan, onko se tiukka tunti?
No hiukka vajaa, sitten on pikku tauko ja sitten tulee naiset. Joo. Miten sä sait kutsun tuohon työhön? Oliko se sulle selviö silloin, että aha, tästä tuli mun kenttä? Joku tuntuu, että se päihdetyökin on jollakin lailla se oma kenttä. Joo. Et ei siinä, se vaan tuntuu omalta. Mm. Täydellinen varmuus siitä. Mitä teki? Niin. Miten sä harrastat hengellistä elämää? Minkälainen sun päivän rytmi on raamatun ja rukouksen? No välillä se jää hyvinkin vähäiseksi. Välillä sitten on niitä parempia jaksoja. Mm. Kiitos, kiitos rehellisyydestä. No Jumala näkee nämä. Mun on turha radiossa valehdella mitään. Kun... Joo, ei mitään. Mm. Niin. Kyllä sitä itsekin kokee välillä vähän syyllisyyttä, että pitäisi enemmän viettää aikaa sanaa. Ei yhtä, kun tuonne tuli katoa Kuopion vankilaa, tuli yksi, mä en tiedä sanoa kumpaa sukupuolta se oli, mutta tuli vetää raamattupiirejä. Se aloitti näin, että kun hän rukoilee niin kuin joka aamu 2 tuntia, joka ilta 2 tuntia, ja, niin okei, voihan se vähän aikaa mennä, mutta kaikki me tiedetään, että jos pitäisi lähteä 7 duuniin, arkena, niin et sä joka aamu jaksaa ruveta 4:30 rukoilemaan. Joo, kyllä. Ja mullakin on Jumala siunannut 3 pikkupoikaa kotio. Siellä on aikamoista toimintaa ja tilanteita. Niin, kyllä. Heidän harrastukset, kuljettamiset, kaikki. Siinä arjessa on monenmoista. Raamatus on sananlaskujen lopussa. Mutta ei tämä olekaan mikään suoritususkonto. Ei tietenkään ole. Mehän rukoillaan joka aika hengessä. Ja huokaillaan mitä kaikkea. Huokaillaan Herran puoleen. Ja sitten, jos me ei jakseta rukoilla, kuka istuu oikealla puolella valtaistunta ja rukoilee jatkuvasti meidän puolesta? Just. Amen. Niin. Mites semmoinen homma, kun sananlaskuthan, niin sä tiedät, että ne päättyy aika ihanan paikkaan. Siellä on tää vaimon yliste. Vaimo, kelpo vaimon, kuka löysi. Helmiä paljon kalliimpi. No niin, herrako löysi sinulle vaimo. Kerropas tää parisuhdekuvio. Vaimo hermostuu, jos kovin tarkasti puhutaan, mutta kerron kyllä mielelläni sen, että mä olin vankilasta lomilla, osallistuin kesällä näihin kan-aktioihin, eli hengellisiin tilaisuuksiin. Se oli siis aktiossa ja sitten siitä seurasi akti. Ei ihan. Niin olin lomalla ja osallistuin Oriveden kan-aktioon. Orivedi? Joo, Orivesi. Se on lähellä Tamperetta. Joo, ja meillä oli siellä sitten koko viikonloppu oli katutyötä ja evankeliointia ja tilaisuuksia. Ja sinne tuli sitten illan tilaisuuteen, tuli Raision vapaaseurakunnan porukka, musiikkiryhmä myös. Ja mä kattelin, siellä kuorossa oli sitten eräs ihminen. Eräs ihminen. No joo. Sanot vaan, että rakas vaimoni. Ja sehän meni sitten niin, että illalla meidän majapaikassa, niin meillä oli hieno paikka, siellä oli useita pieniä mökkejä järven rannalla. Tuliko sun housut täyteen tulisia kieliä? No en tiedä, mitä siinä tapahtui. Niin. Mä juttelin tulevan vaimoni kanssa siellä järven rannalla eräällä laiturilla ja varmasti pistin kaikkeni niin kuin peliin, että mitä kaikkea on tehnyt ja kuinka taitava kaveri tässä on kyseessä. Ja 2-3 tuntia juttelin vaimoni Kirsin kanssa ja kun mä lähdin sieltä pois, niin tämä silloinen kannin johtaja Vähälassilla Mikko tuli mulle sanon, että kyllähän näki, että tytön silmät muljahti, että nyt näyttää hyvältä. En ajatellut yhtään vielä siinä vaiheessa, että nyt lähdetään sitten niin kuin avioliittoon tai että me oltaisiin joskus yhdessä. Mä lähdin takaisin Köyliöön ja emäntä lähti takaisin sitten Turun seudulle ja sitten jatkui Kankorilla nämä tilaisuudet, hengelliset tilaisuudet joka lauantai. No kannin miehet istui siellä takarivissä aina ihan totisena ja näin ja tilaisuus oli alkanut, Mikko oli sen tilaisuuden aloittanut ja siihen sitten Kirsi tuli muutama minuuttia myöhässä sinne ja Mikko huomaa, että Kirsi tulee sieltä ja huutaa mulle, että poika, nyt nouse pystyyn ja tulkaa tänne istuun. Hän halusi, että me istutaan vierekkäin johonkin sinne ja siitä se lähti. Me ruvettiin pikkuhiljaa tutustumaan ja kirjoittelee ja hän, joo ja soittelee ja sitten tavattiin jossakin ja hän ei ole elänyt ihan sellaista elämää, mikä mulla on ollut, ja siinä pieniä haasteita oli alussa. Tuli vähän semmoista, että kaikki lyödään nyt hetkeksi ja katsotaan, onko Jumala tässä hommassa mukana. Joo. Ja kaikki merkit näytti siltä, että Jumala tosiaan on siinä mukana. No niin.
Ja tuota, siitä se on lähtenyt. Niin, kolme poikaa tullut. Mulla on kaksoset, on 10-vuotiaat ja nuorin poika on sitten 6. Mm. Onko ne kaksoset molemmat sama ikäisiä? 20 minuuttia ero. Se on yksi erätauko. He. Mikä? Ei, mikä yksi erä. Erä on 20, tauko on 18, eikö sä tiennyt? Siinä on paljon löytänyt itsestänsä uusia asioita lasten kasvatuksensa isänä. Kyllä se tiukkaa settiä oli silloin alussa, mutta mä uskon, että Jumala on vähän kasvattanut sinne hommassa. Mä voin vaan kuvitella, kun mun vaimolla on 3 lastenlasta. Ne on semmoisia alle kouluikäisiä pirpanoita, ne kun tulee kylään, niin se on minuutti, niin kaikki on hyrskyn myrsky. Joo, siellä on tilanne päällä. Mutta Raamattu sanoo, että lapset on Herran lahja. Kyllä. Eli kyllä nekin on kuitenkin Jumalasta. Ja kyllä. Olkaa hedelmällisiä, täyttäkää maa, kun menee tänne Mooseksen kirjaan. Tällä hetkellä niin, vaimo tekee lapsityötä seurakunnassa, pyhäkoulutyötä, parkkityötä. Tämmöinen kuvio siinä on. Sä oot onnellinen ihminen varmaan tänä päivänä. No oikeastaan on aika onnellinen. Kun ajattelet lähtökohdat. Että jos Vammalan Sossukin on aiemmin sanonut, että sä et tuu 30 ikävuotta näkee, ja mä sain silloin käydä uskoontulon jälkeen sanoon sen, tai joku aika siitä, niin sanoin sille virkailijalle, että sä olit väärässä. Ja mun mielestä ne on muutenkin ihme kommentteja tuommoisilta virkailijoilta. Mutta mäkin olen sanonut onnekseni todeta monelle, että on väärässä, kun mustahan oli myös näitä ennustuksia, kun on vapautta. No, juu, varmasti on. Raamattu lentää nurkkaan, ei se mitään uskossa ole. Ja tässä on kauan kuin... No, on ne nyt hiljentynyt. Joo. Mutta se niin kuin, että tässä on vielä sekin, että sä oot nyt onnellinen, niin kuin tässä ollaan uskovat kaikki, mutta kun paras on vielä niin kuin edessäpäin. Kyllä, kato, kun tuossa on niin kuin Antti lähti Sainioon nyt joo, sitten. Rauha hänen muistaa. Piti jotenkin huomioida Antti tässä joku päivä, niin kun se nyt muuta, niin ainakin se, että menen sitten käymään siellä haudalla, kun kerkeen, niin ne haluavat pitää perhepiirissä ne hautajat. Antti Saino lähti tuossa toisena pääsiäispäivänä lähti taivaan kirkkauteen. Ja tuli vaan mieleen, että niin jos joku pääsi perille, niin hän kyllä varmaan pääsi. Mutta onneksi se on armosta. niin, joo, ei teoista. Mutta ei. Kuitenkin, että Antti teki mittavaa vankia. Kyllä, joo. No 2000 vankia, kun on tullut uskoa hänen palvelut. Se on iso määrä. Joo, ja olen se sellainen grand old man. No hei, 63 vuodesta tekikin. Että joo, oli pitkä. Yli 50 vuotta teki vankilatyöt. Joo, mutta on valtava asia. On. Eli kyllä vankilakin on tosi tärkeää. Se on se paikka, missä kohdata. Miten sä niitä enää otat, kun niillä on jo auto alle ja pirit taskussa? Niin joo, kyllä. Vankeistaan tuolla sanoo, että hei, rukoillaan. Ei kerkeä. Mutta myös on hyvä käydä kouluissakin ja joka paikassa. Totta kai en mä sitä sano, mutta sanotaan, että meidän niin tämä ajatus. Joo, mutta niin kuin kouluissa mä oon käynyt jonkun verran, nyt päässyt käymään, niin se on silleen jotenkin, siellä herkistyy eri tavalla kuin ne on vielä niin kuin, niillä on ne kämmit tekemättä. Että se on silleen hedelmällistä maaperää. Kyllä. Linnassa ollaan vähän jo myöhässä sitten kuitenkin. Mutta siellä kuitenkin tapahtuu näitä. Ja yksikin kun kääntyy, niin aina on juhlat taivaassa. Ja hirmu säästölappu yhteiskunnalle. Joo, ja se on tärkeää, että vankilatyötä yleensä pidetään esillä. Vankilatyöhän on monessa seurakunnassa, vaikka sitä tehdään, niin se on vähän niin kuin näkymätön homma. Et sä ole siellä missään suurissa estradeissa ja siellä on muutamia kavereita, mitkä kuuntelee. Joo. Se ei ole sillä lailla näkyvä. Tärkeä työ, tämä yleensäkin tämä teidänkin ohjelma. Mullahan on sillä lailla tuossa keikkaraiderissa, että en mä tuu puhumaan, jos ei ole televisio paikalla. Että. No niin. Hei, joo, sen pikku kerro mulle tuo valtava ihme sun uskoon tulo, että kyllä se ihan polttaa kuvan sydämeen, mutta niin. Onko muuta parantumisia tällaisia? Minkälaisia ihmeitä sä oot Jumalan? No ehkä toi on, mä pidän ihmeenä vaimon löytymistä, että mä rupesin siellä Köyliössä silloin viimeiset 3 kuukautta, kun se vaimo asia alkoi niin kuin oikeasti poltteleen, niin mä olin joka päivä siellä kontusilla, niin rukoilin, että Jumala johdata semmoinen puoliso mulle, mikä minut hyväksyy. Kauan kesti ennen kuin tärähti. No sehän oli hyvin nopeasti sitten sen jälkeen. Että se alkoi niin kuin natsaan kohdalleen tämä minun ja Kirsin tie ja tutustuttiin tarkemmin siellä. Oliko hän rukoillut miestä itselle? Aika kauan. Hän on odottanut taas sitten sitä vähän niin kuin kauemmin.
Joo. Niin, siinä on oma aikansa, mutta yleensä se on just todellakin, että tullaan uskoon, niin seuraava vaihto on sitten, että pitää saada asuntoja vai? Kyllä. Kyllä sinä vangin on tämmöinen ykköstoive. Sitten sen jälkeen asunto auto. No kyllä sekin käy. Ja pystyy kesken reissunkin vähän lepäilemään. Kyllä sinä ja sitten niitä semmoisia ihan pikkujuttuja, että mitä niin kuin Jumala nosti jotain pikkujuttuja sydämelle, että pitää käydä sopimassa. Niin, se kävit sopimassa. Tiettyjä asioita, mistä tuli niin mahdoton polte tuonne sisimpään. Eli joku katumuskierros. Niin, ei mulla mitään listaa ollut, mutta tämäkin nyt yksi tapaus, että Vammalan yhteen kauppaan niin elinikäinen porttikielto. Sieltä koko ikäni tehnyt kaikkea jekkua sinne. Ja sitten se vaan niin kuin rupesi tulemaan mieleen siellä uskoontulon jälkeen, että se asia olisi hyvä sopia. Mä otin eräs joulu, ennen jouluaattoa, niin päätin, että mä otan kassillisen kynttilöitä, jotain kannin tekemiä kynttilöitä ja joku hengellinen lehti sinne mukaan. Ja mä ajattelin, että mä lähden nyt sinne Vammalaan ja lähden etsimään sen johtajapariskunnan. Menin sinne kauppaan ja aivan täynnä ihmisiä jouluaikaa. Ja näin sen isännän siellä omistajan, hän tuli heti mua kohti sillä asenteella, että mitä sä täällä teet. Ja mä pysäytin hänet ja sanoin, että mä pyydän sulta anteeksi. Että mä tiedän, että mä oon tehnyt sulle tosi paljon tällä väärin, varastanut, hajottanut, aiheuttanut hämminkiä. Mä haluan pyytää anteeksi sulta ihan vilpittömästi. Ja kerroin, että olet muuttunut. Joo, kerroin, että olen kokenut uskoon tuloja. Hän oli itse asiassa kuullut sen jo, näkenyt jostakin silloisista lehdistä. Ja mä ajattelin, että no niin, se on tässä. Mutta ei, kun hän sanoi, että mene kertomaan se minun vaimolle vielä. Ja mä kysyin, niin missä se sun vaimos on, niin hän osoitti, että se palvelee tuolla kassalla. Ja kassaan on pitkä jono. No mä menen siihen kassaan sitten, kassajonoon seisoon sen kassin kanssa ja odottelen, että mitäköhän tässä tapahtuu. Ja hän näki mut jo sieltä kauempaa ja katsoo mua, että Teemu on siinä. Ja sitten kun mä tulin hänen kohdalle siihen eteen, niin sanoi hänelle, että mä haluan pyytää sinulta anteeksi vilpittömästi. Että mä oon löytänyt Jeesuksen elämääni ja mä oon muuttunut mies. Että tässä on sinulle tämmöinen kassi, hyvää joulua. Ja hän purskahti siinä sillä lailla itkuun. Saman tien sieltä tuli joku uusi ihminen, toinen myyjä siihen hänen paikalleen. Ja tavallaan mä sain niin kuin tuosta asiasta siinä hetkessä vapauden. Mutta tiedän myös, että tämä ihminen muistaa tuon niin kuin loppuelämänsä. Joo, usko ilman tekoja on kuollut. Se vaikutti sinussa, Kristus, kyllä, että sä kävi tekemään tämän kierroksen. Joo, ja haluan sanoa, että en mä mitään listaa tehnyt, että kaikki pitää niin kuin mennä. Totta kai hengen johdossa. Joo, ja silloin sitä sai kyllä kokea oikein selkeästi. Että kävitkö poliisilta pyytää anteeksi? En. Jättikö ne heti sut rauhaa? Joo, mä erään poliisin näin sitten yhdessä kaupassa joskus. Ja ei siinä, hän sanoi vaan, että hieno temppu. Ja myöhemmin oli sitten semmoinen kuvio, kun mä tein noita metsätöitä tuolla Auramaan metsähoitoyhdistyksellä, niin siellä toiminnanjohtaja sattui olemaan vammalalaisen poliisin veli. Tämäkin kuvio oli tosi metka. Niin tämä poliisi sieltä Vammalasta oli sitten vaan lähettänyt mulle terveisiä, että hatunnoston arvoinen suoritus. Et sitä Puudumijärven juttua kuitenkaan sitä puhunut? Ei. Late aika monet vierat hakenut tätä. Ei taida ikä ihan kohdata. No, mä yritän kaikille tyrkyttää sitä, koska se ei mullekaan käy. No, pyydetään vieraaksi yksi. Tulee. Kustassoni vaan. Niin. Nyt se on ihan kypsä, kun se ei enää ollut otsikossa vuosiin. Taas vedettiin. Kyllä. Mutta kyllä Jumala voi muuttaa ihmisen. Ja ihan haluaisin niin kuin rohkaista, että kun Raamattukin sanoo sen, että jonka poika tekee vapaaksi, hän on oleva todella vapaa. Ja se on oikeasti, se on niin kuin totta. Se on. Ne on Jumalan niin kuin tekoja sitten, kun Jumala alkaa vapauttaa niin ihmistä. Ja kuin todeksi tuo Raamattu käy, kun sä tutkit sitä hengen silmiä Pyhän Hengen voimalla ja sä luet sitä ja ymmärrät, että kun se on kaunis kertomus alusta loppuun. Joo, loppua kohden tämäkin loppua taas kohden mennään. Tässä mielenkiintoinen tarina taas kerran. Taas tuommoinen erilainen vähän. Ja eikö Teemu kannata mennä jonkun tarakalla tänä kesänä? Joo, kyllä mä luulen, niin, että tuonne Turkuun kohti Kakolan mäkeä. Niin, tai telttakokoukseen. Niin. Mennä rohkeasti hengellisiin tilaisuuksiin. Kyllä. Voi kajahtaa. Voi tulla toisilla kasvoilla ulos. Kyllä. Mutta ohjelman aikana, tai nyt tämä ohjelma päättyy.
Kiitos vierailusta. Mutta nyt annetaan siellä mahdollisuus, että siellä kotisohvalla tai auton ratissa jonkun kasvot muuttuu. Se katsoo nyt peiliin, siellä on väsyneet, uupuneet, krapulaiset kasvot. Mutta rukouksen jälkeen, kun Jumala täyttää pyhällä hengellä synnyt anteeksi, siellä onkin toinen mies. Eikö ole ihmeellistä? Nyt för enrat man på svenska. Nyt sinä, arvoisa kuulija, jos haluat tänään kasvot muuttuu, täytyt pyhällä hengen ilolla, saat synnit anteeksi. Rukoile lyhyesti tämä rukous. Jeesus, anna minulle synnit anteeksi. Muuta minun elämäni, kasvoni ja kaikki, mitä minussa on. Ja puhdista pyhällä verelläsi ja täytä ilolla ja sun rakkaudella. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän perässä Jeesuksen nimessä, Jeesuksen verran, julistaa synnit anteeksi. Ja Herra, täyttäköön sut ilolla, pyhällä hengellä ja rakkaudella. Antakoon iloinen sydän kaunistaa kasvot. Kiitos, että nyt muuttuu kasvotkin. Jeesuksen nimessä. Aamen. Onko latella Teemu vielä jotain sinne? Eetteriin. Avuksesi huuda minua hädän päivän. No niin. Ja minä tahdon auttaa sinua. Mutta sinun pitää kunnioittaa minua. Joo, älkää unohtako tätä loppua, minkä late sanoi. Jumalan puhelinnumero 5015. Kyllä. Psalmi 50 ja 15. Joo, aina ei tarvi nyyhkyttää hiljaa siellä peiton alla. Joo. Joskus mäkin olen huutanut ja lujaa. Aamen. Aamen. Lähetä palautetta X-Criminals-ohjelmasta WhatsApp-numeroon 044 70 44 700. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä. Edellä kuultiin ohjelma X-Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.